jossakin sorrop löytyy täällä. Nyt pelaa rannasta. Jälleen kerran Zombies Royale. Royale. Otan tänne tästä. Mikään tonkaa. I'm the best. I'm better than everyone in the world at this game. You can't do this. Your mom can't. Peace.
Banario. Pelaa nyt ja minä voin ottaa ne, kun se tässä on ase. Tässä on se. Tänne kyllä on sellainen siihen. Mä en nyt ihan tiedä. Koska tuli näitä juomia, mitä ne nyt on. Niin kuin minihieliä. Siitä full shieldi. Ja lähdetään nukkumaan. Herra Jumala ammuun. No niin voi tappaa niin. Otetaan toi toi. No mitä sinne on? Pysy sinne jotain hakkoa. Ei pysty. Otetaan saada muuten tälle videolle 15 lippuja. Jos me saada, niin olis minä hui. Tälle pelille. Ja tälle videolle. Voit lähteä kyllä rajalle. Mitä on? Hetki. Mä harvoja opoja. Mä. Tää on niin. Onko tää kultainen? On tää kultainen skori, mitä on nyt. Ja mun tehtä on vaan. Niin, 12. Mennään vaan uuden. Mä kerkis vaikka. Mä kerran legit yhtään. Pitää vaikka viikkiestin taas. No nyt se markkinoita. Erään tähän boksi. Nyt on pistoon. Tällä ei ole tehty. Tulee osetta. Kiitos. Yes. Aika kauan tässä meni, mutta hyvä, että saatiin se tappo.
Ostras, mira. Mmm. Not a lot of health to keep the whole part. Ei, kun mä tuosta. Ei näkyy. Mä vedetään täältä. Mä tarvitsen jonkun riittää. Kaukko aseen, enkä näitä SMG. Saamari. Ja mä menetän mun kaikki siellä. Ei oo yhtään siellä. Mä en edes kerkiä luuttaa paljon. Jos tormi vaan tulee. Ja tästäkin tuli joku biisi. Miten täältä ei tuu aseita niinku? No niin. Tulihan tästä ase. Apua! Ui, se on hyvä surkka. Tietenkin. Annetaan meitkin tiestä. Tulitko eka voitto? Oliks täällä joku tyyppi äsken? Täällä oli jonkun luuri. En halua lopettaa. Mä luen. Kattokaa mun ammoa tässä. Kuusi hitti. Kerran tähän talo. Paljon mun viisi on. 13 minuuttia. On tässä rajoilla, vetsku. Jäädän tähän kamppinaan. Pistetään mun tippiä. On mut tässä. On mä. Juo. Onks tää mun aika voi? Nyt saa toi ulos. Voitto! Mitä? Kolme tappoa eka voitto. Mitä? Joko
12 Hyytä todella. Eka voitto. Niin, mutta ei muista mitään muuta. Moro.